Joo, mun on valjen kirji, man Juhan Tyyrille Challan. Ja tämän kirjin mä olen muistellut saamia pirra, ja tämä takkaa rukka soinnet. Tämä kirjille erinomais, kun tällä tämä vuostas kirji, millä Challa on saamen kieli. Ja tämä on muu vai 18 logis. Ja Juhan Tyyrille koulutakin on suolakaan saamelis, ki asaidu vai tohko chohkirasa suhkani rosabelle. Ja Charlie laakadus anmu hidan kirji oldasit kohti tuhat logis tän Juhan Tyyri chodiegi avu dem oktobodas. Ja tän kirjis me huifinna kovat me Juhan Tyyrille iesh sarko. Suelli ma pirra doppa. Ja musahtan lohka hunna osa tämän kirjan. Siellä on halkopihtaa, mä mun valjen lohkat. Kun tällä tauhtalla ehkä muistella tjäjää, mä oon jollakut Juhan Tyyri juttuissa, kun olen tjallan taita. Tämä pohtaan jollakaan vaimus. Mun lään okta saamelis. Kuhtelen parakan visos saamii parkkui ja mun tauttaan visos saamii tili. Ja mun lään ihmiden, että ruoasa hallohus hallita miin vähkii nuoluuko saata. Mutta se ei ole jo rekta tjelkässä, juuri kohtaat lämmin ällin ja tilli. Tai näkö saamelais isähtö juuri just tjelkät nukolle. Ja tässä on lähtä sivva, kun saamelais pohtaa moskus kammari, tässä on mir ei paljon meitäkin, kun ei pekka pääsä possu juunevasta. Se on juuri tämä hei kolkka, kun lähtä säinnit ja moskus aivalta. Ja ei lähti puolella sun ja orru suhkes vuotisista, kun lähti liikka ilmi. Mutta kun saamalais lähti alla vaarii hälte, te suus lähti oba tjelkkas järmi. Ja just oppeliusti tjohke paikki, saamis alla vaarii hälte, te väijäsi saamalais tjelke oba puures sun jäges aasid. Ja tämä on aina oma Steiner kirjin. Täällä lähti oppeliusti sihke, tuolla lähti aasid tjelke husat kuuleläkke saamii toima, mutta meitä fahkistakaa muistelussa, että he mainitsevat. Ulttai pirra, staalui pirra, noitti pirra. Ja tämä puhutti vähän äärettäkin suokimilta uuden näin kiitos, kun Juhan Tyyri muistella tai pirra, että kun hui luntolle saasit, että noitti ja ulttai ja tekkar. Tämä puhutti tekkar taapallis saakastella mihokta vuodessa, mä taas mä lähtään kiitos, ja fahkalla ulttai pirra meitä oppii. Ja tähän haadaan tämän kovaa tänne tolosolokmuiden tämän juttisen maailmassa, tämän maailmiin kovassa, missä sissi. Ja tällä lääkkiä johta lääkkiä, kun tekee kertsetä, että juuriakin manjuskuului, kun on lohka. Ja tällä tänin mun mielestä on järjenomaiskirja. Mun autio on puhkeislohka tämän kirja, Juhan Tyyri.